No niin, Nikolas. Me ollaan äitikas kävelyllä, mutta me ollaan ihan kohta kotona, niin me tullaan kohta. Heippa! Uuden Fenix 8 kello ehkä tärkeimpiä uusia ominaisuuksia on mikrofoni ja kaiutin. Eli nyt me pystytään vastaamaan puheluihin sen kellon avulla. Nyt tällä tavalla, kun on myöhäinen syksy tai talvi ja sulla on vaikka se puhelin nyt tuolla jossain taki- tai housutaskusta, niin sun ei tarvitse kaivaa sitä esille, vaan sä näet, että kuka sulle soittaa. Sä voi nähdä totta kai myös viesti, ja sä pystyt vastaamaan sen sun kellon avulla. Ja samalla tavalla, jos sä laitat sen puhelimen nyt veneessä vaikka pulpetin sisälle suojaan kosteudelta ja iskuilta, niin sun ei periaatteessa koko kalapäivän aikana tarvitse ottaa sitä puhelinta esille. Yhtä lailla, jos ollaan vaikka vesillä ja siellä on kovempi tuuli tai muuten meteliä, niin sä pystyt nopeasti siinä kellosta niin määräämään se, että paljon se äänenvoimakkuus on kaiuttimen voimakkuus, jolloin sä saat sitten myös kuunneltua sitä puhelua paremmin sen kellon avulla. Ja toinen toiminto on totta kai sit se, että sä pystyt lukemaan ne viestit siitä sun kellon näytöltä, eli sä voit skaalata sitä kellon näytöltä aika pieneksi, jolloin siihen mahtuu todella paljon tekstiä. Ja periaatteessa kaikki käytännössä perinteiset viestit pystyy aika nopeasti lukemaan siitä läpi. Ja voit siinä vaiheessa sitten päättää, että reagoitko sä siihen viestiin vai et. Garmin on tosiaankin julkaissut uuden Fenix 8 kellon. Ja mulla oli jo noin vuosi sitten niin valmiina älykelloista oleva video, mutta mä päätin sitä julkaisua lykätä sen takia, koska mä kuulin näistä uusista Fenix 8 ominaisuuksista. Tuossa äsken jo puhuttiin siitä, että sille voidaan vastata ja kuunnella puhelut. Se on yksi todella merkittävä uutuus ja selkeästi semmoinen asia, mitä voidaan sanoa, että vie tämän kellon eri sfääreihin verrattuna niihin aikaisempiin malleihin. Aikaisemmin erot oli suhteellisen pieniä, mutta nyt tämän uuden ominaisuuden ansiosta, niin älykello tulee todella paljon lähemmäksi sitä aikaa, kun me siirryttiin älypuhelimiin. Aikoinaanhan puhuttiin sitä, että kukaan ei halua älypuhelimia, saatika tabletteja, mutta kuinka kävikään, ne löytyy meidät käytännössä jokaiselta ja ne on iso osa tätä meidän päivittäistä arkea. Ihan samalla tavalla älykellot tulee olemaan tulevaisuudessa sitä. Ja mä ymmärrän sen hyvin, että moni haluaa edelleenkin käyttää analogisia kelloja, ja erilaisia kelloja erilaisiin tilaisuuksiin, ja niin mäkin aikoinaan halusin. Mulla on edelleenkin vaikka kuinka paljon kelloja on juhliin, on harrastukseen, on arkeen, on työhön, on vapaa-aikaa. Mutta sanotaan tälle, nämä uudet älykellot vietään oikeastaan koko alan uuteen suuntaan, koska nyt me pystytään näitä älykelloja myös muokkaamaan niin paljon, että jos sä valitset itsellesi hyvän koon, hyvän yleisen värin, hienon kellon, niin sä voit esimerkiksi älykellon kellotaulua muokata just siihen sun tiettyyn hetkeen sopivaksi. Sä voit tehdä arki kellon siitä, sulla on tietyt tiedot siinä kellon kellotaululla, sä voit tehdä siitä semmosen, mikä sopii sun fitnekseen, tai sopii golfaukseen, tai sopii työelämään, tai tehdä siitä todella tyylikäs juhlaversio. Eli oikeastaan nykyiset älykellot on niin monimuotoisia, että me pystytään muokkaamaan sitä juuri sellaiseksi, kuin sä itse haluat. Ja se on oikeastaan niin kuin mulle itselle yksi tärkeimmistä asioista, koska totta kai kello on kello. Mä haluan nähdä siitä kellosta ne kellon ajan. Mutta sen lisäksi mä haluan, että se näyttää minulta. Se on niin kuin yksi tärkeimmistä asioista. Sen pitää näyttää sellaiselta kuin mikä mä olen. On se sitten vaikka, että mulla on vaaleanpunainen kellotaulu. Jos mulla on semmoinen fiilis, niin totta hemmetissä, se on just se oikee. Tai se, että jos mä haluan tyylikkään mustan, niin sit se on sitä. Urheilussa se voi olla tyylikkään sporttinen.
on tärkeää mun mielestä, että se kello on mukautuva ja se näyttää juuri sinulta. Totta kai nyt ei nykyään tarvitse ostaa enää kelloa sen takia, että me halutaan golfata. Me ei tarvitse ostaa kelloa sen takia, että me halutaan harrastaa kuntosalilla tai fitnessä tai me halutaan pyöräillä tai juosta. Nämä nykyiset kellot, ne on niin monimuotoisia, että ne mukautuu juuri siihen sun omaan käyttötarkoitukseen. Ja se oikeastaan älykelloissa on kaikkein parasta. Kohta mä näytän mun yhden tärkeimmistä harrastuksista, eli salilla käymisen, mitä mä käytän siinä älykelloa. Ja siinä on edelleenkin Epixin Gen 2 kello, koska se on just se, mistä mä aikaisemmin tein sitä videota. Ja nämä tietyt ominaisuudet ei ole mihinkään muuttunut, päinvastoin siinä on tullut lisää yksittäisiä ominaisuuksia, mutta edelleenkin on täysin valideja nuo asiat, mitä niissä aikaisemmissa älykelloissa käytiin läpi. Nyt tärkeää on se, että nämä uusi Fenix 8 älykello on sellainen, että se vie tämän kellomaan oikeastaan eteenpäin uudelle levelille. Meillä on yksi semmoinen tärkeä harrastus noussut viime aikoina, eli me käydään tosi paljon kävelemässä. En mä ajatellut aikaisemmin, että siihen voisi kelloa hirveästi käyttää hyödyksi, vaikka kesällä kuitenkin kello on ollut käytössä, kun mä oon ollut pyöräilemässä. Mutta nyt mä oon ruvennut käyttää kelloa myös siinä, eli kun me lähdetään heittämään kävelylenkkiä, niin mä näen mun tahdin, mä näen mun kävelyn matkan, siinä on totta kai aika sekä paljon muuta tietoa. Se tuo siihen lisää siihen kävelyyn muutakin kuin vain se itse kuntoilun. Eli sen avulla me saadaan sitten myös parannettua sitä omaa suoritusta aina päivä päivältä ja viikko viikolta eteenpäin. Eli tää kellosta löytyy nämä suoritukset ja tää on helppo laittaa ne kaikki suosikit tänne kellon valikkoon. Siellä löytyy se kävely, golfaus, elliptinen voima. Siellä olisi sitten mahdollisuus muokata ja lisätä niitä sen kun tarvii. Mutta nyt jos otetaan tästä tämä kävely, niin nyt me nähdään tästä niin kuin ensimmäiseksi, luetaan tuota päälle, niin se alkaa piirtämään totta kai sitä aikaa, matkaa, tahtia. Ja se kertoo täällä numeraalisena, että sitten väreinä niin sydämen sykkäyt. Katsotaan miten loppujen lopuksi, kuinka pitkä lenkki tuli heitetty. Puolesvälismatkaa. Eli nyt ollaan kellon mukaan kävelty 1,5 kilometriä. Tähän on mennyt 20 minuuttia suurin piirtein matkaa. Ja tällä hetkellä sydämen syke menee siellä 95 sykkeessä. Pikku lepotauko ja sitten lähdetään kohta takaisinpäin, että saadaan 3 kilometriä täyteen. Se on vähimmäismäärä, mitä tää kävelee. Tässä vaiheessa niin voitaisiin myös sitten katsoa, että miten noita askeleita on syntynyt ja aktiivisia kaloreita on mennyt. Ja täältä löytyy ihan perinteinen kelloaika sekä muuta tietoa. Löytää myös tämä reitti, eli missä me nyt niin sanotusti ollaan ja mitä me ollaan kuljettu. Ja tästä löytyy taas tämä yleistieto, missä meillä on aikamatka. No, tahti on nyt nolla. Kävellessä se on vähän isompi. Miksi näinkin yksinkertainen harrastuksen muoto kuin kävely, niin kannattaa taltioida. Oikeastaan siinä on se, että pystyt seuraamaan sitä sun omaa kehitystä. Se kertoo sun kunnon kehityksestä ja tuo siihen itse harrastukseen niin mielenkiintoa lisää. Eli sä pystyt seuraamaan sitä, vaikka niitä yksinkertaisia reittejä, eli missä sä kuljet, mitä sä teet, miten sun tahti kehittyy. Ja vaikka sitten terveyden näkökulmasta, niin vaikka miten sun sydämen sykkeet kehittyy. Ja silloin kun sä taltioit, niin sä pystyt haastaa. Se on sama asia kuin olla salilla. Eli jos
jos me vaan käydään salilla, niin se ei oikeastaan välttämättä kerro meille hirveästi vielä, miten me kehitetään. Ja tietysti näet, jos on laitut tai kehityt fyysisesti. Mutta se, että jos et tiedä vaikka miten painosuhteet kehittyy tai sun sydämen sykkeet tai kalorinpoltto tai ajallisesti kehittyy, niin se tekee sit salista ehkä pitkässä juoksussa vähän tylsempää ja itsensä haastaminen on vaikea. Nyt jos katsotaan vähän sitä kelloa vielä tarkemmin, niin tosiaankin tunti tulee täyteen. Vähän päälle 3 kilometriä ollaan matkattu ja nyt on 90 syke. Ja tuolta kun laitetaan kiinni, niin täältä me päästään sitten seuraavaksi tallentamaan. Ja nyt kun me laitetaan kaikki nämä tallennukseen, niin voidaan myös tutkia sitten meidän sovelluksesta niitä jälkikäteen ja pystytään vertailla meidän kävelyitä. Sama on kaikissa muissakin urheiluissa. Ja tästä me nähdään kartalta niin meidän reitti, mikä me ollaan kuljettu ja ne tärkeimmät tiedot, eli tahti on siellä ja matka ja löytyy karttakuva sekä sykealueet. Eikä tuolla keskellä näkyy tuon kohta, missä käytiin järvellä ja oltiin siellä pieni lepotauko pitämässä. Ennen kuin mennään sinne salille, niin mä haluaisin nostaa muutaman ominaisuuden Fedix 800 esille, mitkä on ollut kyllä aikaisemmassakin mallissa jo, mutta mitä mä oon ehkä oppinut itse käyttämään enemmän nyt tässä uuden Fenix 8 testailun aikana. Eli ensimmäinen asia on totta kai taskulamppu. Me ei edes ymmärretä varmasti, kuinka paljon me käytetään taskulamppua puhelimessa. Se otetaan yhdessä jos toisessa tilanteessa esille. Mutta nyt oikeastaan me pystytään myös kellon avulla tosi kätevästi näyttämään valoa. On se sitten se, että me kävellään tuolla iltaisin pimeässä, käydään lenkillä tai ollaan metsässä tai esimerkiksi minä olen kalassa yö myöhään asti. Ja me tarvitaan valoa, että me voidaan nähdä vaikka se, että me tullaan pois veneestä tai kävellään siellä tai metsässä, että me nähdään se polku. Tai se, että me voidaan laittaa se valon rytmin mukaan kulkemaan siinä meidän kädessä tai me voidaan laittaa se varoituksena vilkkumaan, jos me mennään kävellään vaikka kadun vartta pitkin. Sen lisäksi tuossa uudessa Fenix 8 on punavalo, mikä on tosi kätevä. Eli jos ajatellaan vaikka sille, että me kuljetaan tuolla yöllä hotellihuoneessa tai ollaan huoneessa, missä on muita ihmisiä, me ei haluta välttämättä häikästä tai välttämättä itse haluta häikästyä siitä valkoisesta valosta. Se punavalo on todella kätevä. Se on oikeastaan aika lailla luonnollinen osa nykyään tätä meidän käyttäytymistä, se, että meillä on valoa mukana. Ja se on turvallisuustekijä, mutta se myös helpottaa arkea. Se toinen asia, mihin mä oikeastaan ehkä itse vähän jopa yllätyin, on se, että kuinka paljon kellosta saadaan tietoa siitä, että minkälaiset sun unipisteet on. Totta kai, mäkin olen varmasti usein niin väsy, että mä hyppään tuohon sänkyyn ja nukaran saman tien, mutta se ei oikeastaan vielä kerro mitään, että sä nukarat nopeasti. Siinä on oikeastaan tosi tärkeää se, että sä oppisit tietämään, miten sä nukut. Miten hyvää ja syvää se sun uni on ollut. Samalla tavalla me voidaan myös kellosta katsoa vaikka stressitasoa ja oppia elämään sen mukaan, että se stressitaso ei välttämättä olisi niin korkea. Eli oikeastaan se, että me otetaan se kello sinne mukaan myös nukkumiseen ja ruvetaan tulkitsemaan sitä päivän arkea, niin on sellaiset asiat, mitkä on omalla tavallaan vaatinut aika paljonkin totuttelua, mutta mitkä on tuonut todella paljon lisää siihen arkeen ja siihen vapaa-aikaan sitä tietoa, millä tavalla me voidaan paremmin. Totta kai me saadaan askeleet, me saadaan sieltä porrasnousut, me saadaan meidän sydämen sykkeet, leposykkeet, rasituksessa olevat sykkeet. Ne on kaikki todella tärkeitä tietoa. Ja kokonaisuudessaan, kun me opitaan käyttämään sitä tietoa ja siirretään se tieto sinne meidän Garminin sovellukseen, me pystytään ruveta tulkitsemaan itsekin sitä, että miten me voidaan. Hyvin pienillä asioilla me pystytään parantamaan meidän unenlaatua, unen pituutta, syvää unta. Aika helposti me pystytään
muuttamaan päivässä sitä, että kuinka paljon me stressataan ja kuinka paljon me pystytään olemaan oikeasti levossa, miten me saadaan energiaa meidän kehoon. Tai ihan niin kuin tuossa salivideollakin mä sanon sitä, että mistä kukaan meistä tietää, kuinka me päivällä kävellään, mikäli meillä ei ole kelloa kädessä tai jotain muuta, mikä laskee meidän askeleet. Tai se, että jos sun leposyke on tällä hetkellä joku tietty ja rasituksessa on tietynlainen, niin se kertoo sulle aika paljon siitä sun omasta hyvinvoinnista. Ja mun mielestä on todella tärkeää, että se kello otetaankin mukaan siihen sun arkeen sillä hyvinvoinnin mittarin kautta. Koska kellosta menehän aika, mutta nykyään älykello pystyy kertomaan myös aika paljon enemmän. Make sure those dancing shoes are nice and tight. Nyt tehdään videota vähän erilaisesta paikasta kuin yleensä, eli tällä kertaa ollaankin Singaporessa kuntosalilla. Ja miten niihin liittyy noihin videoihin niin kuin aikaisemmin, mitä ollaan tehnyt, niin mulla on kädessä tällä hetkellä Garminin Epix Pro. Ja älykellot on sellainen asia, mitä mä itse tahdon käyttää tosi paljon. Mä käytän niitä arjessa hirvittävän paljon. Puhutaan sitten vapaa-ajasta tai töistä tai harrastuksista. Et mulla on aikaisemmin ollut Quatixia, useampaa eri mallia. Käytössä on ollut Phoenixia ja nyt on ollut Epixia. Ja mulla ei hirvittävästi oikeastaan mistään muista brändeistä ole mitään se suurempaa mielipidettä, koska Garmin on pääsääntöisesti ainoastaan se kello. Älykelloista se brändi, mitä mä oon käyttänyt. Ja johtuen pitkälti vaan siitä, että Garmin on niin äärettömän hyvä noissa älykelloissa, että se oikeastaan saa melkein käytännössä kaiken, mitä mä niihin tarviinkin. Se, että sanotaan silleen, että 15 vuotta sitten, 20 vuotta sitten sanottiin, että kukaan ei halua älypuhelimia, ei halua tabletteja. Ja sitten kuinka kävikään, käytännössä kaikilla on nykyään älypuhelimet ja tabletit. Kaikki on synkronoitu keskenään. Joku aika sitten vielä sanottiin, että kukaan ei halua älykelloja. Älykellojen ja sykevyöiden suosio kasvaa ihan todella rajusti. Ja mä en yhtään ihmettele miksi, koska siitä on niin, älykellosta on niin suuri hyöty normaaliin päivittäiseen arkeen. Se toimii totta kai kellona, se on se ensimmäinen asia. Mutta ihan varten otettava ajatus olisi, että monellekin tekisi varmasti todella hyvää tietää, miten nukkuu. Eli kello on unitoiminta, joka seuraa sun unen laatua ja antaa vinkkejä siihen. Esimerkiksi se, että sä nukut tarpeeksi tai että sun uni on tarpeeksi hyvää ja syvää. Totta kai kun enää vapaa-aikaa, niin mä itse käytän älykelloa ihan vaan sen takia, että kun mulla on vaikka golfaamassa. Mä näen väyläopasteet, mä näen kenttätiedot, mä näen lähestymisen pituudet, mä näen pituudet tiipokselta väylälle. Se toimii mun tuloskorttina. Siellä on todella suuri etu se, että mulla on se kello kädessä, kuin se, että mä yrittäisin tavata sitä tietoa sieltä tuloskortilta ja siinä takana olevasta väyläoppaasta tai väyläkuvasta. Golfissa niin siinä älykello on ihan itsestäänselvyys. Se myös on auttanut siihen, että mä oon jättänyt nyt jo noi etäisyysmittarit ja kiikarit pois kokonaan. Sitten on nää, kun ollaan reissun päällä. Niin se, että kuinka paljon esimerkiksi tulee käveltyä päivässä, niin se on tosi tarpeellista tietoa. Etäisyydet, sykkeet, poltetut kalorit, kaikki liittyy siihen terveyteen. Ja varsinkin mulla, koska ne, jotka mut paremmin tuntee, niin ne tietää, että mulla on molemmat jalat amputoitu. Ja koska mulla on ensimmäisen jalan amputaatiosta 5 vuotta ja toisen jalan amputaatiosta nyt 5 kuukautta,
niin jokainen voi varmaan kuvitella, että kuukaudet sängyssä sohvalla toipilaana toisen jalan amputaation kanssa ja jälkeen ja sitten 5 vuotta ensimmäisen amputaation jälkeen, niin pelkästään kuntoutuminen siitä niin on aiheuttanut sen, että kaveri, joka painoi aikaisemmin 80 kiloa, niin painaa nyt 110 kiloa. Mulle aikoinaan lääkäri sanoi, että eihän siinä ole mitään muuta kuin urheilija liiku, kun ensimmäinen jalka otettiin pois. Mutta se ei todellakaan niin helppoa. Ja sitä on monen hyvin vaikea ymmärtää. Se, että laitetaan proteesi jalkaa, niin se vaatii kovemman fyysisen suorituksen kuin semmoinen, jolla on jalat terveet. Tai oikeastaan se, että nyt tällä hetkellä, kun on molemmat jalat amputoitu, niin sanotusti puujalkoja on 2 kappaleen. Ongelmia on siinä mielessä 2 kappaleen. Niin se, että mä saan mun kulutukset tarpeeksi korkealle, niin mun pitää oikeasti tietää se. Pelkällä ruoan avulla esimerkiksi painon pudottaminen on äärimmäisen vaikeaa. Se vaatii sitä kulutusta. Ja nyt esimerkiksi mä pystyn selkeästi tästä sanomaan, että kuinka paljon mulla on askelia tullut. Mä osaan mun kellon mukaan katsoa, että kuinka kauan mä oon kävellyt. Mä pystyn helposti katsomaan poltetut kalorit, laskennalliset poltetut kalorit. Mä pystyn helposti katsomaan mun sykkeen, mikä se on tässä kävelyssä, pyöräilyssä, mikä se on kaupungilla kävelyssä ja mikä se on vaikka levossa. Sen avulla pystyn helposti säätämään, jos mä haluan vaikka rasvan polton käyntiin kehossa, niin mun pitäisi saada se syke nousee sinne 120-130 tasolle. Ja sitä on tosi vaikea sanoa, jos ei sulla ole jonkunnäköistä seurantaa siihen. Ihan samalla tavalla kuka tahansa meistä voi sanoa, että tänään me ollaan kävelty 4000 askelta tai 10 000 askelta. Jos ei sulla ole askelmittaria tai kellossa esimerkiksi askellaskuria, niin et sä sitä pysty sanomaan. Sen kellon tärkeys korostuu silloin, kun halutaan oikeasti seurata sitä hyvinvointia. Saman tavalla meillä töissä myyjät seuraa paljon askelia päivän mukaan aikana tulee ja siitä paljon puhutaan. Kummen niin sanotusti, jolta aloitetaan salitreenaus, niin mä useasti itse aloitan sen tuolla elliptisellä harjoituksella, eli puhutaan pyöräilystä tai juoksumatolla kävelystä. Sillä saadaan tietysti niin kulutus käyntiin ja sen avulla sitten saadaan sykkeet jo saman tien ylös ja saadaan lämmittelevä efekti. Ja sitten sen jälkeen meillä on siellä se voimaharjoittelu. Meillä on tässä tosiaankin niin se vapaa harjoittelu mahdollista. Sitten siinä on tehty valmiiksi ne valmis treenit. Eli nämä on kaikki suunnitellut puhelimella valmiiksi. Ja sieltä löytyy esimerkiksi nytten miehekkäästi heti rintalihaspäivä tehotreeniä. Selkätreeni 2 viikossa. Sieltä löytyy lisätusti täydellinen käsitreeni 2 kertaa viikossa. Ja kuntosalin alkutreeni. Kuntosalin alkutreeni tosiaankin tarkoittaa mun tapauksessa sitä, että siinä on vatsan rutistukset, siinä on vatsan tai keskivartalon kierto ja siinä on alaselkä. Ja ne mä teen ihan kaikki, joka ikinen treeni. Ja se johtuu siitä, että nyt tässä sairaanaolon aikana niin paino on päässyt kertymään ja selän lihakset on mennyt huonoksi. Eli nyt kun mä kävelen molemmat jalat proteeseina, niin alaselän kipeytyminen on siis todella rajua välillä. Mutta täältä löytyy sitten nyt vaikka tämä niin sanotusti rintalihastehotreeni. Ja tämä on tehty valmiin Garminin treenin pohjalle, joten siellä ei löydy täydellisiä treenejä yhtään oikeastaan. Et kaikki joutuu vähän modifoimaan. Ja se johtuu siitä, että ne on ehkä vähän erilaisia, mihin minä tai moni ollaan totuttu. Täällä on rinnalle veto. Täältä löytyy käsipainoilla ja löytyy niin sanotusti penkkipunnerusta, minkä mä oon valinnut.
Ja nyt täällä nyt jos otetaan vaikka penkkipunnerus, niin mä olen tänne tehnyt itselleni nootteja, elikkä mitkä helpottaa muistamaan mua, mitä minäkin päivänä pitää tehdä. Ja tämä on tärkeää, koska suoraan valmista tämmöistä sulle ei oikeastaan tuu treeniohjelmaa, sen takia näitä nootteja pitää tehdä. Ja nyt täältä näyttää, että mihin kohtaan se niin sanotusti osuu. Nyt jos me mennään tänne taaksepäin, niin täällä on sitten toinen, mihin mä oon kirjaillut itselleni muistisääntöjä. Ja nyt jos me mennään katsomaan, niin tää kyseinen, minkä treeni pohjalle se on tehty, niin se antaa ehkä hiukan erilaisen kuvan siitä, mitä se kehittää, kuin mitä se oikeasti kehittää, koska sitä valmista tuommoista vastaavaa ohjelmaa ja treeniä ei ole ollut siellä. Sen takia niitä nootteja tarvitaan. Nyt kun me mennään tästä rintalihaspäivästä, mennään eteenpäin. Rintalihaspäivässähän mulla ei esimerkiksi ollut lepoja käytössä ollenkaan. Se johtuu siitä, että rintalihaspäivänä niin mä pääsääntöisesti teen ne treeniputkeen. Se on niin sanotusti tehotreeni, eli mä pyrin saamaan mahdollisimman kovan kulutuksen mun lihaksille ja keholle. Ja mä pidän hyvin lyhkäisiä lepoja niissä välissä. Sitten taas kun me mennään selkä- tai vaikka käsipäivätreeneihin, niin täällä näin mä oon taas laittanut sinne. Eli nyt jos ajatellaan vaikka hauiskääntö, niin siellä on minuutin lepo. Siellä on sitten hauiskääntö mutkatangolla, niin siellä on jälleen kerran, niin siellä on lepo. Ja nytten mä oikeastaan muokkaan aika paljon sitä, että mitä mä oon treenaamassa, niin tarviinko mä lepoa vai en. Eli mä useasti teen sillä tavalla, että jos voi sanotaan vaikka olkapää ja käsi, laitteet on vierekkäin ja sopivasti, niin mä teen sen sillä tavalla, että mä vedän sen käsitreenin läpi ja heti saman tien menen sinne olkapäille. Eli mä pyrin siihen, että totta kai se käsi saa sen myös sen, niin sanotusti sen tauon, mutta se saa sen tauon sen toisen treenauksen yhteydessä. Sitten jos mulla on selkeästi merkattu tänne lepo, niin sitten mä pidän sen minuutin lepo. Ja nyt kun mennään tähän hauiskääntö käsipainolla 3 sarjan putkeen, perinteinen hauiskääntö, niin nythän tää näin mä oon tehnyt itselleni nootin, niin nythän mä teen tämän sillä tavalla, että mä teen sen käytännössä niin kuin 3 eri tavalla, eli mä teen sen perinteisen hauiskäännön, sen jälkeen mä nostan ne painot pystyasentoon ja sen jälkeen vastaotteelle. Karmiinita löytyy kyllä niin kuin näihin suhteellisen hyvin videoita, eli esimerkiksi tässä hauiskääntö mutkatangolla, hyvin perinteinen niin sanotusti treeni. Ja täältä löytyy sitten video, eli varsinkin jos ollaan niin kuin aloittelijana salilla, niin nämä sitten helpottaa aika paljon. Mutta mä suosittelen silti, että niitä tehdään mahdollisimman paljon niitä nootteja itselle, varsinkin siinä vaiheessa kun edistytään, koska ei aina pidä niin sanotusti paikkaansa nyt se video, mitä se näyttää. Tässä esimerkiksi on hauiskäytö taljassa. Hyvin vaikea niin sanotusti löytää tämmöiselle video vaikka yksinkertainen treeni. Tästä me voidaan helposti valita nyt se vapaaharjoitus. Ja täältä niin sanotusti on se ensimmäinen ikkuna, mikä mulla käytännössä on siinä aina käytössä. Eli siinä näkyy nyt toi sykealueet niin väreinä sekä sitten sydämen sykkeinä pulssin numeraalisena. Ja sitten sieltä löytyy tuosta, aloitetaan starttinäppäimestä, niin se näyttää meille sen meidän niin salillaoloajan. Siellä on toistojen määrä, aktiiviset kalorit, laskennalliset aktiiviset kalorit sekä kokonaiskellon aika. Me voidaan sitten valita tänne esimerkiksi pelkästään se ajastin ja kalorit, tai me voidaan ottaa pelkästään se sydämen sykealue väreinä sekä numeraalisena. Tämä on erittäin hyvä, jos tehdään vähänkään enemmän HIIT-harjoitusta tai mitä vastaavaa, missä nostetaan äkillisesti ne kulutukset sinne ylös ja halutaan se syke saada mahdollisimman korkein. Sitten taas tiputetaan alas, jotta voidaan nostaa ylös. Tämä auttaa todella paljon siinä niin, että sulla on iso ruutu siinä. Ja sitten sen lisäksi me saadaan laittua kelloaika, jos me halutaan nyt vaan katsoa kelloa siinä harjoituksen aikana. Ja muuten lähtee taas tästä uudestaan. Mä saan justiinsa tämän aika perinteisen vapaan salitreenin tehtyä.
Eli mä teen pääsääntöisesti tämmösiä 30-45 minuutin salitreenejä. Ja se, miten nämä mun salitreenit eroavat ehkä toisistaan, kun puhutaan noista 35 tai 45 minuutin salitreenistä, niin toisessa mä en juurikaan käytä mitään taukoja. Eli nyt esimerkiksi tässä treenissä niin mä vedin käytännössä täysin ilman lepoja. Ja sitten se toinen salitreeni on se, että mä pidän puolesta välistä käytännössä niin sitten lepoja. Eli se johtuu pitkälti siitä, että jos mulla on vaikka 3-4 salitreeni päivä putki takana, niin 3., 4., 5. päivänä niin mä alan niitä lepoja oikeastaan käyttää. Se johtuu siitä, että energiavarastot varmasti alkaa olla aika tyhjillään ja keho tarvii niin sanotusti, lihakset tarvii sitä lepoa myös. Nyt mulla on tässä 2 päivän tauko alla, joten kun mä tulin tänne hotellin salille treenaamaan, niin nyt on taas energiavarastot täynnä, on pystytty lepäämään hyvin ja nyt mä saan hyvin tän salitreenin vedettyä ilman niitä lepoja. Voitaisiin hiukan katsoa saliarvittelun lopuksi vielä, mitä tämä meidän puhelimen sovellus näyttää ja miten ne on siirtynyt noin tiedot tästä kellosta. Täällä tietysti tässä näkyy nyt olemassa oleva tämänhetkinen syke, mikäli se olisi kello kädessä, mutta me nähdään tämän päivän aikana, miten tämä meidän syke on edistynyt ihan tuolta aamusta unen aamusta ihan unen loppumisesta tähän hetkeen asti. Ja me pystytään tätä myös totta kai katsomaan pidemmältä aikaväliltä ja näkemään siitä, että miten meidän sykekehitys on tapahtunut. Täällä on tälle päivälle niin on Singaporen kävelyä ja voimaharjoittelua tehty. Eli Singaporen kävely on 4,3 km kävelymatkaa ja voimaharjoittelu 37 km. No muita kävelyitä täytyy myös kanssa. Ja sitten me voidaan katsoa meidän body patternin tietoja, eli kuinka paljon Garminin sovelluksen ja tämän ohjelman mukaan me ollaan ladattu itseemme ja kuinka paljon me ollaan kulutettu. Stressitasot löytyy sieltä, eli tämän päivän aikana meillä on 9 tuntia lepoa, mikä tulee pitkälti totta kai nukkumisesta. Matalan stressin taso on vähän päälle tunti. Ja keskitasoja ja korkeita niin voidaan laskea noin oikeastaan yhteen, niin vajaa 40 minuuttia. Tämähän on oikeastaan aika sellainen tärkeä tilastotieto silloin, kun puhutaan esimerkiksi työpäivästä, että minkälainen työpäivän stressitaso on. Tehominuutit näkyy täällä. Tänään 28 minuuttia on tehominuuttia tullut ja tavoite on 150 tehominuuttia viikossa. Tällä hetkellä mennään 103 tehominuutissa, eli vielä on ihan hyvin aikaa kurottua, vajaa 50 minuuttia kiinni. Askeleita me löytyy tällä päivällä 9700, tavoite on 3100, mikä on suhteellisen alhainen, mutta sitä täytyy muistaa toi mun tilanne, että mulla on fysiikka varmasti heikompi kuin suuremmalla osalla, joten tuolta voi aina mielellään nostaa sitten. Laittaa semmoiset tavoiteajat, tavoitemäärät, että se oikeasti myös toteuttaa. Mulla on kerroksia ihan tosi rakkuskävelyitä, niin 10 kappaletta päivää ja 16 on tällä päivällä tullut, ne on hyvin onnistunut. Kaloreita on tänään poltettu 2200. Täältä löytyy tosiaan tämä lepokalorit, eli nämä lepokalorit tulee sitten tuolta kehon omasta polttamisesta, hengitys, verenkierto, syöminen, lämmittyminen ja niin poispäin. Niitä ei oikeastaan lasketa mitenkään, koska se on tietty aika vakio määrä, mitä tuo joka päivä on. Aktiiviset kalorit tulee kävelystä, juoksusta, pyöräilystä, voimaurheilusta, jalkapallosta, jääkiekosta, mistä ikinä urheilusta tulkaa teetään. Ja niiden yhteissumma löytyy täällä. Niitä voidaan myös katsoa pidemmällä jaksolla. Unipisteitä viime yöltä 82/100, eli unen laatu on ollut hyvää. Se kesto on vajaa 7 tuntia, että se voisi olla pidempi. Tämä on tosi tärkeä osio, koska tämän avulla pystytään oikeasti hyvin paljon seuraamaan, miten sä nukut, miten sä lepäät työn aikana, kuinka hyvin sä lataat.
täällä löytyy sitten meidän voimaharjoitustiedot eiliseltä päivää, eli sen 44 voimaharjoitusta.